Joo, ajattelin tota, punnita nämä vielä. Niin tuossa on nyt tyhjä patruuna 92-93. Ja sitten toi täysinäinen on 283 grammaa. Eli siitä tulee se 190 grammaa, mikä tuossa on ilmoitettukin, että pitäisi olla tuolla kaasua sisällä.593 grammaa on nyt täysinäinen pullo polttimen kanssa. Tässä on nyt noin litran betonen kattila ja siinä on 5 desilitraa vettä. Kokeillaan vähän keitellä. Otetaan sekuntikellosta vielä aikaa. Tarkkuuttahan tähän tuo niin kuin se kiehuminen, ettei tarvitsisi mittari luottaa vaan siihen, että kun vesi kiehuu, niin sit se on sen 100. 77 olisi nytte. Kohta rupeaa tapahtuu. 3,5 minuuttia olisi nytte aika. No niin, ja sitten punnittiin tän, niin se olisi 583 nyt toi grammamäärä, eli sieltä olisi 10 grammaa nyt kaasua lähtenyt tuossa yhdessä 5 desilitran keittämisessä. Niin, joo. Tässä välissä nyt sitten tehdään niin, että mä kulutan täältä tätä kaasua, niin kuin aika paljonkin. Et mä voisin vaikka tehdä niin, että sinne voisi vaikka jäädä joku neljäsosa kaasua, ja sitten mä pakastan ton pullon jääkylmäksi, ja tota, menen vaikka ulos testaan, että miten se sitten niin kuin melkoisen tyhjänä ja melkoisen kylmänä toimii, vaikka toi sama 5 desilitran keittäminen. Kaasupullo on ollut yön täällä ulkona. Täällä on noin -1 astetta. Vesi on kaivosta nyt sitten noin 6, no ehkä 7 asteista. Noin, pistetään sekuntikello päälle ja siellä pitäisi nyt olla. Toi nipinnapin palaa toi liekki. Eli ei onnistu vedenkeittiminen edes tässä noin 0 asteen tuntumassa. Joo, nyt on 4 minuuttia mennyt ja liekki alkaa sammumaan. Nyt täytyy sammuttaa kaasu, liekki ei pysy enää päällä. Täällä ei juurikaan tuule. Jos täällä vähäkään tuulisi, niin tästä ei tulisi senkään vertaa, mutta 35 astetta, eli kyllä. Kyllä sinne jotain tapahtuu. Testit on nyt tehty ja huomattiin, että vesi ei lähtenyt kiehumaan. Se on oikeastaan hyvä, että tässä kävi nyt näin, että löydettiin semmoinen toimintaympäristö, missä tämä kaasukeittimen toiminta rupesi häiriintyyn. Niin, että nyt jos harkitset tämmöisen käyttöä kylmissä olosuhteissa, niin saat jonkinnäköistä vihjettä siitä, miten tämä suoriutuu. Tietysti tämä olisi varmaan suoriutunut huomattavasti paremmin, jos tässä olisi ollut täysinäinen kaasupullo, mutta nyt tosiaan käytettiin tällaista, mistä oltiin käytetty jo se 75% kaasusta pois. Ja tietysti se jäljelle jäävä 25% kaasua on vielä iso osa sitä energiamäärää siellä pullossa, niin että ei ole helppo ajatella, että lähettäisiin niin kuin sitä sitten harakoille päästään sen takia, että sitä ei pystyisi hyödyntämään. No mitenkä näitä kaasulaitteita sitten käytetään kylmissä olosuhteissa, niin ne täytyy esilämmittää ennen sitä niiden käyttöä. Ja siihen nyt sitten voi käyttää mielikuvitusta, että millä sen saa lämpimäksi. Se ei tarvitse olla siis kuuma, riittää, että se on lämmin. Eli yksi on sitten, että otetaan se kaasupoltin takin sisään esimerkiksi ja pidetään sitä siellä riittävän kauan niin, että se on lämmin ennen sitä käyttötapahtumaa. Tähän lopuksi mä haluan vielä näyttää ihan konkreettisen esimerkin, kuinka tämä neste täällä patruunan sisällä alkaa kaasuuntumaan eli kiehumaan, kun me lämmitetään tätä patruunaa nopeasti. Eli mulla on tässä kylmä patruuna, joka on ollut täällä ulkona, ja mä upotan sen tämmöiseen kädenlämpöiseen veteen, niin tässä videolla kuuluu, kuinka siellä sisällä alkaa se neste kaasuuntumaan. Katsotaan, että kuuluuko tästä hassuja ääniä.